Tervetuloa takaisin tänne Piilo-osaajien unelmien työnhakupäivään 2025. Ja nyt, niin kuin Jukka tuossa alussa sanoikin, niin meillä Piilo-osaajissa voi kokeilla kykyjään kaiken näköisissä uusissa asioissa, niin kuin minäkin istun tässä nyt ensimmäistä kertaa puhumassa ja näin. Matalalla kynnyksellä, niin meillä on nyt seuraavana vuorossa Virpi Haavisto, joka esittää meille stand-upia piilo-osaaja hengessä. Loistavaa. Kiitos Silja. Ehkä alustuksena vielä, tota, tämä on tosi jännittävää ja mun on pakko pitää muistikirjaa. Ihanaa, kun te siellä taputatte. Ihanaa, saan taputuksia ja olen tullut jee, areenalle. Ja jes, ihana, tulee semmoinen kannateltu olo ja olen valmis tähän rohkeaan loikkaan. Ja jes. Mä huomasin, kun mä olin työnhaussa, että mä olin tosi sokea mun omalle osaamiselle. Tiedättekö se hetken, kun katsoo sitä omaa CVtä ja aivoissa ei liiku yhtään mitään? Mitä mä edes tein tuolla duunissa? Hyötykö siitä mukaan joku jotain? Siis siitä tulee sellainen, eihän mä osaa mitään. Aivoissa ei liiku yhtään mitään. Se on vähän niin kuin, että mun sun CV, ne on täynnä kokemusta ja elämää ja hyviä aineksia. Mutta sitten se on vähän niin kuin jääkaappi. Että se on täynnä ruokaa. Siis sä katot sitä ja toteat, että eihän täällä ole mitään syötävää. Ja heti siinä vieressä. Siinä seisoo Seppo. Seppo tulee paikalle ja se sanoo, joo, ei noista saa mitään aikaiseksi. Ei kannata ruveta edes kokkaamaan. Olisi syömäkelvotonta kuitenkin. Kun työn haussa alkaa sitten lopulta virrata, kun sä pääset vähän eteenpäin, sä alat päästä vähän jujylle siitä, että joo, mun täytyy oppia uusia asioita. Mä voin vähän tehdä niin kuin Katti tuossa opetti, että mä laitan näitä aikataulun, mä teen näitä juttuja, mä suunnittelen, mä teen tämmöisen aikataulun itselleni ja sitten mä niin kuin meen sen mukaan. Että sitten tulee semmoinen niin kuin tosi virtaava olo. Ja hei, mä opin tässä jotain uutta itsestäni. Tämä voisi oikeasti toimia tämä juttu. Ja kuka sitten taas tulee paikalle? Seppo. Seppo tulee. Seppo sanoo, joo, kehity vaan ja opi lisää ja mietin noita juttuja, että mitä sä suunnittelet vaan, mutta älä nyt vaan soita kenellekään työnantajalle tai tee mitään rohkeeta. Että sä voisit jopa saada niinku töitä. Ei. Sepon mielestä oppiminen on ihan ok, kunhan se pysyy semmoisena turvallisena sisätilaharrastuksena. Ettei mennä mihinkä tonne julkisesti puhumaan. Suunnitellaan vain, näperellään siinä omalla koneella. Sellaisena katsotaan vielä pari videota ja hiotaan vielä vähän tätä strategiaa tyyppisenä juttuna. Ja sitten kun tulee se hetki, että sulla on sellainen täydellinen työpaikka. Sä näet, että toi on just mulle. Sä tiedät sen tunteen. Ai, toi on tosi ihanaa. Mä osaisin just noita. Toi osuu, kaikki osuu. Toi ei kyllä osu. Sitä mä en täytä. Kaikki muu sopii. Arvaa, mitä Seppo sanoo. Taidat tietää. Joo, ei riitä. 80 ei riitä. Sulla pitää olla 11. Et voi hakea. Ja sitten joku muu saa sen paikan. Se, joka täytti niistä 4.
Ja sit sellainen hetki työnhaussa. Sä oot istunut 3 tuntia siinä koneella. Sä oot näpytellyt hakemusta. Sä käyt välillä kurkistamassa sinne jääkaappiin, mitäs osaamista sieltä löytyy. Sä oot kirjoittanut jo 4 eri versioa siitä hakemuksesta. Sitten sä vielä hiot ja hiot. Ja mikään ei tunnu tarpeeksi hyvältä. Ja sitten sä huomaat, että hei, onkohan tässä muuten Seppo taas paikalla? Et kun sillähän ei kelpaa mikään. Seppo ei ole aina semmoinen kovaääninen. Se ei välttämättä tuu sanomaan, että hei, älä tee noin tai älä tee näin. Vaan se on semmoinen vaivihkainen ääni. Se sanoo lempeästi, odotetaan vielä hetki. Joo, hiotaan vielä. Ollaan hetki turvassa tässä keskeneräisyydessä. Seppo siis luulee suojelevansa mua. Siinä se on kyllä tietyllä tapaa ihan oikeassa. Se suojelee mua kuvitteelliselta epäonnistumiselta. Mutta sitä se ei tajua. Et se on vähän niin kuin mun talousosasto, huolestunut realiteeteista. Ja mä itse asiassa ajattelen, että Seppo on itse asiassa kokonainen yritys mun päässä. Sen nimi on Seppo Oy. Huolenpidon ja varovaisuuden edelläkävijä. Joo, siellä on se talousosasto. Se ei koskaan nuku. Niiden slogan on oikein, että parempi kuin ei investoida nyt itseen. Nyt on vähän huono kvartaali. Joo. Rahaa pitää saada. Unohdetaan ilo. Rahaa. Sitten siellä on lakiosasto. Sieltä löytyy sääntösaija. Sääntösaija tulee heti paikalle muistuttamaan, et sä nyt voi noin vaan vaihtaa alaa. Kyllä suutarin pitää pysyä lestissään. Sitten siellä on HR-osasto. HR:llä on oma tehtävänsä. Se muistuttaa ja kyttää mua siitä, että onkohan mulla riittävästi pätevyyttä siihen työhön, mitä mä itse asiassa osaan. Ja niin, ja Securitas on Sepon lempiosasto. Ne sulkee ikkunalukut heti, kun joku uskaltaa ehdottaa jotain uutta. Ainoa osasto, mikä siellä on vähän toiveikas, on markkinointiosasto. Mutta arvakkaas, mitä Seppo teki. Se kielsi niiltä budjetin. Ei mainosta. Jep. Siis me suomalaiset ollaan vähän liian rehellisiä, mitä tulee markkinointiin ja mainostamiseen. Me, kun pyydetään tai ajatellaan, että okei, meidän pitäisi nyt myydä itseämme, ja sanotaan, no mä oon vaan ihan tämmöinen tavallinen. Ei mulla, no kyllä mulla jotain osaamista on, mutta en mä niinku oikein tulee semmoinen kiemurteleva olo. Mutta hei, jos Hartwall saa väittää, että ne myy Suomen virkistävintä juomaa, tai että se on virkistävintä, mitä Suomesta löytyy, niin kyllä säkin voit väittää, että sä oot hyvä sun työssä. Siis eihän kukaan ole koskaan soittanut Hartwallille ja sanonut, että anteeksi, kun tämä juoma ei nyt virkistänyt ihan niin paljon kuin se lupasi. Siksi sä voit oikeasti olla se asiantuntija, kuka sä oot. Ihan pokkana. Jos sä seisot siinä ja uskot itseesi, niin suhun uskotaan. Mutta eihän Seppo tykkää tästä. Hei.
Se on vaarallista. Se sanoo, että eikö se olisi paljon turvallisempaa, että sä et olisi mitään. Silloin ei ainakaan kukaan voisi kyseenalaistaa sua ja sun osaamista. Ja tiedätkö, kun sitä Seppoa tarpeeksi kuuntelee, niin jossain vaiheessa ymmärtää, että nyt on Seppon aika mennä takahuoneeseen ja mä otan sen mikin. Ja sitten mä voin sanoa vaikka, että tässä kulkee Suomen virkistävin, rohkeutta virkistävin osaaja. Joo, mutta Sepolle kilpailija, se minä Oy. Vähän niin kuin tuossa Katinkin kanssa juteltiin siitä, että on vähän vaikea jotenkin löytää se, että minä olen tärkein. Niin minä Oy, rohkeus ja realiteetit yhteensovitettuna. Ja aina kun sä huomaat, että aha, Seppo kävi taas katkomassa sähköt, niin pyydä sitä palaamaan sinne lepohuoneeseen. Sano sille, että kiitos huolenpidosta Seppo, mutta mä haluan nähdä, mitä tämä valo näyttää. Koska totuus on, että se mitä sä markkinoit, et sä ole valehtelemassa. Se olet sinä näkemässä itsesi oikein, huolimatta siitä, mitä Seppo sanoo. Kiitos, kiitos, kiitos. Nyt otan vastaan aplodeja. Kiitos. Ai kauhea. Ihan hirveetä tämmönen. Mutta Kiitos Virpi. Se oli kiitos. oikein hyvä ja rohkea avaus. Tästä se lähtee. Pitäisikö meidän kaikkien tehdä tämmöinen stand-up-juttu? Koska kun tuon tekee, niin työhaastattelu menee heittämällä. Se on Ehkä. totta. Joo, se on Suosittelen hyvä kokeilemaan. harjoitus. Joo, ehkä elävän yleisön edessä olisi vähän helpompi. Että tämä oli vielä astetta haastavampi, kun ei saa kauheasti, ei ole mitään inputtia, että toimiiko nämä yhtään. Sitten kun ei tee yhtään kokeillut missään, vaan niin vetää ihan tälleen niin ihan suorilta, niin on ihan silleen, niin kuin, että oo. Mutta ei se mitään. Minä ja Seppo olemme hengissä. Kiitos. Hieno suoritus. Kiitos.